Tilavuus lasketaan korkeus kertaa leveys kertaa pituus. Esimerkiksi 3 cm kertaa 4 cm kertaa 4 cm on 48 kuutiosenttimetriä. Suorakulmaisen särmiön pinta-ala lasketaan korkeus kertaa leveys. Tämä J-tahkon pinta-ala lasketaan 3 kertaa 4 kertaa 2, koska niitä sivuja on 2 samanlaista. Sitten tämä V-tahkon pinta-ala lasketaan 3 kertaa 4 kertaa 2, koska niitäkin on 2 samanlaista. Nyt. Sitten vielä tämän L-tahkon pinta-ala lasketaan 4 kertaa 4 kertaa 2, koska niitäkin on 2 samanlaista. Sitten ne tulokset vaan plussataan ja siitä tulee oikea vastaus. Pinta-ala on siis 24 cm, 4 cm plus 24 neliösenttimetriä plus 32 neliösenttimetriä on 84 cm.